No niin, morjes ja tervetuloa taas tänne talliin. Mä olen tänään koettanut vähän Volvoa taas edistää. Katsotaan, mä olen itse asiassa täältä niin aika paljon sain painoa pois. Tässä on kottikärryllinen, siellä on mattoa ja kaikenlaista ylimääräistä. Toi keskikonsolikin, se oli ihan rikkikin vielä, niin mä nappasin sen pois. Jotakin tommosia suojia ja muita, niin mä arvioisin, että varmaan joku 25 kiloa, 20 kiloa ainakin lähti painosta pois. Sitten mä hiukan putsasin täältä pölyjä pois ja lattiakin putsasin, mutta mulla pölynimuri, noin pölypussi tuli täyteen ja repesi tonne ja mä en saanut tää homma vähän sen suhteen keskeyty, mutta mä sain täältä nyt tämän sisätilat aika nätiksi. Katsotaan, näkyykö tässä valaistuksessa. Tuo lattia on pikkusen tuommoista pintaruostetta. Mä olen sen aikanaan silloin jossakin vaiheessa niin maalasin, niin se on, keskikonsolikin on tosi hyvän näköinen. Niin tää on kyllä siltä vaan hyvässä kunnossa täältä sisältä, että vähän pölyt pyyhkii ja pientä fiksausta, niin ei muuta kuin konttorille. Tämmönen pikkuhomma tässä on, että tehdäänpä tästä tämmönen lyhyt video. Tää on ollut tuolla tosiaan pihalla useamman vuoden ja jossakin autoleikeissä niin jollekin kuljettajalle on jäänyt tää vilkun katkaisimen vipu, se on mennyt poikki, niin on jäänyt käteen. Ja itse asiassa se on, en tiedä, saattaisi itse asiassa tosta saada korjattukin, täytyy katsoa. Mulla on tässä tää varaosa itse asiassa, niin voidaan, katsotaan jos me saadaan itse asiassa korjattua toi tai sitten vaihdetaan. Tää oli itse asiassa aika helppo avata, niin tästä ei tarvinnut ottaa kuin tää päällipuoli pari ruuviin pois ja tää oli kahdella ruuvilla kiinni tää katkasin. Mä en ottanut siitä vielä noita piuhoja irti, kun mun on helpompi siirtää se tohon uuteen. Mutta katsotaanpas, pystyykö toin itse asiassa korjaamaan, että onko se rikki vai onko se vaan lipsahtanut sieltä pois. Kyllä mä luulen, että se on rikki. Joo, kyllä se rikki oli, kun tämä vivun laittaa tonne sisälle, niin itse asiassa tosta kun rupesi vääntää, niin sen huomasi, että se on murtunut tuolta sisältä ja sitten sieltä putosi jotain muovipalasiakin, että kyllä se vaihtokunnossa on. Ja sitten on totuuden hetki, testataan vähän, että toimiiko tää kytkin. Laitetaan virrat päälle ja tuolta kanssa. Hetkinen, missäs mulla oli, tuolla oli avain. Ja. Noin, virrat päälle ja kylläs. Joo, lähti ainakin toiseen suuntaan vilkuttaa. Ja toiseen suuntaankin. Mahtavaa. Sitten katsotaan, pistääs valot päälle. Jaha. Ei vaihda lyhyitä ja pitkiä. Pitääpä tutkia, että ja vähän huonosti toi vilkkukin toimii, mutta toimii. Jes, pitääpä vähän perehtyä, että miksi ei valot vaihdu. Vähän kuulostaisi kuin rele naksahtaisi, mutta muuta ei tapahdu. No niin, ja siinä ei tarvittu itse asiassa kuin muutaman kerran vaan valot päällä ja pois, niin huomaatte, nyt en tiedä näkyykö sininen valo kyllä siellä, mutta seinästä ainakin näkee, että nyt vaihtuu valotkin. Siellä oli vaan joku hetkellinen kosketushäiriö. Korjaus on onnistunut.
No niin, ja nyt me ollaan taas sitten askel lähempänä tämä Volvon katsastusta. Mä edelleen odottelen sevyn virtalukon pohjaa, eli heti tehdään sevyvideo huoli pois, heti kun se virtalukopohja saapuu, niin tehdään sevyvideo. Mä haluan tuon auton ehdottomasti käymään, mutta sitä ennen me sitten edistellään näitä muita projekteja. Niin nyt mä siivoilen jäljet ja me palataan seuraavassa videossa taas asiaan. Ei muuta kuin moro!